pohjan. Hyvä. Katse. Siinä rento sisäohjaaja. Nyt pohje. Ja pohje. Hyvä. Eteen vaan. Nyt rentoon ja vähän eteen. Noin. Rauhoitut siellä. Mut silti niin, et laukka säilyy. Takajalat. Hyvä. Pohje. Hyvä. Pysy sinne pystys. Noin. Korjaa vielä takaa. Tänne päästään venähtämään. Kyllä. Kokeile. Tän kerran vielä. Sarja. Tällä oli hyviä. Täältä tähän sarjalle se vähän oli se, että no ei ehkä tule. Sitten oli se, että on sulama. Kyllä. Korjaa laukka heti. Ihan vähän lyhyempi ohja. Pidätte katsoa pohje, pitää laukka nyt. Kanta vähän alhaalla. Vähän paremmin käsi mukaan. Sitten ei tarvi ihan kauan isolla laukalla tulla siihen sarjalle. Oi! Ihme apina. Kiitos. Pääsee sitä paikaltakin. Just noin. Pikkusen enemmän voisi olla vauhtia siinä esteiden välissä, mutta muuten ihan. Tyyli on vapaa. Niin.